Sitten mennään eläinten asemaan ja Santeri Vieriläki eläinoikeuspuolueesta saat ensimmäisenä vastata tähän kysymykseen. Ja mihin eläinoikeusajattelu ja eläinoikeuspuoluetta 2010-luvun Suomessa tarvitaan? Jos puhutaan 2010-luvusta, niin tässä on aika vähän aikaa jäljellä tulevaisuuteen, niin minkä takia tarvitsemme tämmöistä puoluetta? Meidän pitää päästä semmoiseen yhteiskuntaan, missä tiedostetaan, että mitään elävää olentoa ei voi riistää. Eli sitä ei voi kohdella hyödykkeenä tai viihdykkeenä tai esineenä tai resurssina, vaan se pitää ottaa huomioon, että sillä on omat tarpeensa niin kuin elää omaa lajityypillistä elämäänsä. Ja meidän pitäisi päästä semmoista ajatusta eroon, jossa me käytetään muunlaisia eläimiä vaan tuotantoyksikköinä. Eli me tuotetaan ravintoa tai tuotteita pohjalten joidenkin elävien pohjaltojen elämään tai uudelliseen tai hyvinvointiin. Mutta niin tämmöinen ajattelu, tämä muutos on se, mihin meidän tarvitaan työntämään sitä uutta ajattelua ihmisten tietoisuuteen ja politiikkaan, päätöksentekoon ja koko laajuisesti myöskin. Tietysti niin käytännössä myöskin muiden puolueiden ohjelmissa pitäisi jossain vaiheessa löytyy tämmöinen niin eläinten hyvinvoinnin lisäksi myös eläinoikeusajattelu. Kyllä. Kiitos. Muut voi sitten vastata siihen, että mihin eläinoikeusajattelua tarvitaan. Anna-Maija Saarela. No, mä huomaan, että meillä on kyllä eläinoikeuspuolueen kanssa hyvin paljon samanlaisia ajatuksia. Ehkä nämä on enemmän niin kuin painotuseroja, mitä meillä on tässä, koska siis ensinnäkin feministinen puoluehan on siis linjannut, että meidän kaikissa tilaisuuksissa käytetään ainoastaan vegaanista ravintoa. Me emme halua, tai emme halua, että ihminen riistää muita lajeja tai käyttää heitä hyväkseen. Siis ihmisellähän on siis jotenkin, ihmiskunnalla on sellainen käsitys, että meillä olisi jotenkin oikeus riistää toisia lajeja, ja sehän ei pidä lainkaan paikkaansa. Ja se oikeus riistää muita lajeja on johtanut niin kuin katastrofaalisiin tilanteisiin niin kuin muiden lajien kohdalla. Ja se on niin kuin, se pitää muuttaa. Ja se tietysti se lähtee niin kuin sieltä omista pikkuteoista, että tosiaan meidän puolue käyttää ainoastaan vegaanista ravintoa. Kyllä. Ja Petra, eläinoikeusajattelun tarpeellisuus mihin ja miksi? Eläimet on, niin kuin ei mitään muitakaan puolustuskyvyttömiä eläviä olentoja, niin ei niiden elämää saisi alistaa voiton tavoittelulle. Ja tällä hetkellähän se on täsmälleenkin niin, että eläimet ja koko luonto on sille alistettu. Et tässäkin mun mielestä niin kun tarvitaan sitä suunnitelmallisuutta, koska niin kauan kun annetaan vaan markkinoiden säätää ja vääntää, niin ei me tulla näkemään maailmaa, missä vegeravinnolla mennään mun mielestä. Et siihenkin tarvitaan sitä suunnitelmallisuutta taas. Lyhyesti. Joo, nimenomaan se, mihin tarvitaan poliittista liikettä, on totta kai se lainsäädäntötason teot. Eli se on ihan selkeää, että yhteisten ihmisten kulutuspäätöksillä ei pystytä muuttamaan maailmaa tarpeeksi nopeasti, vaan meidän tarvitsee muuttaa maatalouspolitiikkaa, meidän tarvitsee muuttaa tukipolitiikkaa, meidän tarvitsee muuttaa verotuspolitiikkaa. Ja kaikki näiden tämmöisiä työkaluja pystytään muuttamaan maailmaa nopeammin ja tehokkaammin. Kyllä, kiitos.